Eero Vainio, siellä SDP:n puoluekokouksesta sinusta tuli sellainen puolueen soturi, niin kuin itse sanoit minulle puhelimessa. Katsotaan nyt tähän ihan ensi alkuun vähän sitä hulinaa siellä kokouksessa. No, se oli kuin urheilukilpailussa, mutta kerro, ketkä sinut valitsivat osaksi SDP-johtoa, nuoret vai keski-ikäiset? Keneltä tuli tukea? No ehkä projekti lähti liikkeelle paljolti nuorten hankkeena, mutta sitten se, että sain eniten ykkösääniä varapuheenjohtajan vaalissa. Eli kyllä siellä oli sitten varttuneempi puolueväki, mikä näki, että mulla on jotain annettavaa tälle puolueelle ja kenties sanottiin näinkin, että Vainio tuo sosiaalidemokratian takaisin sosiaalidemokratia ja muita tämmöisiä, mitä sitten nöyränä sai kuunnella. Tämä oli nuorten projekti, mutta lähti sitten tietynlaiseksi ehkä vyöryksikin siinä ja ihmiset oli iloisia ja positiivisella mielellä. Ja se oli hyvä kampanja, missä puhuttiin arvoista ja ei ketään vastaan, vaan tiettyjen asioiden puolesta. Kun ikä on 25 ja minulla on enemmän kuin 2 kertaa niin paljon, pakko kysyä, että mitä sinä eläksesi teet? No mä olen opiskelija, sitten mä oon koko opiskeluajan oikeastaan siitä lähtien kun 16 täytin, niin ollut osa-aikatyössä. Tein nyt myös oikeita töitä, Aloitin muuttomienä 16-vuotiaana ja sitten menin sen jälkeen kirpparin kassalle töihin, että sain säästettyä ajokorttiin rahaa. Ja sitten kun täytin 18, niin samana yönä menin sitten yökerhoon töihin, että sain valmennuskurssille säästettyä rahaa. Ja sitä kautta on mennyt eteenpäin ja sitten kun pääsin yliopistoon, niin sen jälkeen olen oman alan töissä ollut ensimmäisestä kesästä asti muun muassa Kuntaliitossa ja Euroopan parlamentissa ja Hämeenlinnan kaupungilla. Brysselissäkin olet ehtinyt käydä. Joo, olin siellä stipendiaattina 5 kuukautta sosialistiryhmässä. No, on siinä profiilia, mutta minkälaisen asentoon sinä ja muutkin nuoret ehkä, mutta jos nyt puhut vain omasta puolestasi, niin haluatte nykyisin SDP:n sitten laittaa? SDP:n peruslinja, se on erittäin hyvä. Se on työ- ja oikeudenmukaisuuden linja ja myös kohtuullisuuden linja. Mutta se, että mitä lisäarvoa mä itse haluan SDP:lle tuoda, on se, että mä haluan terästää meidän tätä punavihreätä laitaa. Eli SDP ei ole oikeistopuolue, SDP ei ole keskustapuolue, SDP on vasemmistopuolue. Maltillisesti vasemmalla, mutta kuitenkin selkeästi vasemmistopuolue. Ja toiseksi aikanaan, kun mä itse mietin sukuni ensimmäisenä demarina sitä, että mihin puolueeseen liittyä, mä mietin vihreiden ja demareiden välillä paljon. Ja mä näin, että mä voin demareissa olla vallan hyvin vihreä. Ja mä haluaisin, että useimmat ihmiset ymmärtäisivät myös tänne, että vihreät ei ole ainut paikka viedä vihreätä aatetta eteenpäin, vaan sitä tarvitaan myös muissa puolueissa. Ja demareihin se sopii erittäin hyvin mun mielestä. Aika paljon siellä demarikokouksessa kuitenkin kovan teollisuuden puolestakin puhuttiin, mutta kuinka te sitten siellä samassa hallituksessa voitte viihtyä tuollaisen SDP:n kanssa, kun siellä kuitenkin on kokoomus, siellä on kristillisdemokraatit, monia muita kumppaneita? No, se on hyvä kysymys, mutta toisaalta mä en ollut siis tekemässä tätä hallitusta. Et mä olen nyt eduskunnan ulkopuolelta tullut ja mä haluan katsoa pitemmälle tulevaisuuteen siihen, mitä sosiaalidemokratia on tulevaisuudessa ja siitä, että minkälainen tämä yhteiskunta on tuleville vuosille. Ei vain sen puitteissa, mitä nykyinen hallituskausi on, vaan sen jälkeenkin. Eli mun on turha ruveta selittämään puhki sitä, että mitä nykyhallitus tekee, mitä hallitusneuvotteluissa on tehty. Et silloin tavallaan tämä politiikka-ideakin katoaa vähän ja se ei ole niin kuin hyvä asia. Tulee kuitenkin mieleen, että kun te siellä puoluekokouksessa lauloitte työväenlauluja ja sitten Espalla jaettiin jätskiä ja kaikilla oli kiva, niin se luo tavallaan sellaista toista kuvaa SDP:stä ja kuitenkin se käytännön politiikka joutuu olemaan sitten sitä valtiohoitajameininkiä yhdessä kokoomuksen kanssa. No politiikka on kompromissa niin kauan kun SDP:n kannatus on tätä luokkaa, että meillä ei ole yli 50% koalitiota, niin silloin joudutaan tyytymään tämmöisiin välillä ehkä puolivillaisenkin ratkaisuihin, mutta se on demokratian luonne, se on kompromissa ja samaten joutuu kokoomuskin jäämään joissain asioissa puolitiehen, mutta mun mielestä on ollut aika dynaaminen hallitus kuitenkin ja tässä on saatu perusturvaan korotuksia ja muutenkin ollut ihan sosiaalidemokraatit saettu todella hyvin mun mielestä hallitusohjelmassa omia tavoitteitaan läpi kyllä tässä. Ja Jutta Urpilainen nyt paistatteli siinä suosiossa, vaikka huonosti menneitä vaaleja on takana. Mistä johtuu tuo Jutta-ilmiö, mikä siellä kokouksessa tuntui vallitsevan? No sanotaan, että Jutta on petrannut aivan hirveästi. Et itsekin olin hyvin skeptinen silloin alkuun, kun Jutta tuli valittua. Perinteiseen demaritapaan olin skeptinen ja muutkin puoluetoverit oli skeptisiä, mutta Jutta on silloin petrannut. Myöskin myönnytteli, sanotaan perussuomalaisia maassa maan tavalla, sanoi hän muistaakseni.
Joo, no se oli siinä tilanteessa hän teki puolueen puheenjohtajana ne linjaukset, mitä teki, mutta hänhän on kasvanut ihan valtavasti ja mitä tulee niin kuin talouspoliittiseen uskottavuuteen, niin hänellä on aivan niin kuin jäätävä osaaminen näissä asioissa. Ja myöskin niin kuin näkisin, että Jutan linja on myöskin niin kuin terhakoitunut, että nyt on erittäin hyvä olla demareissa, että kyllä mä näen, että kokoomuksella ja demareilla niin puolueenjohdot on vahvimmassa asemassa, että ei ole mitään syytä lähteä tässä kohtaa edes miettimään puheenjohtajan vaihtamista. Ei varmaankaan, mutta kun kuitenkin olet selvästi eri linjoilla, niin voitko kuvitella sellaista tilannetta, että sanoisit, että hei Jutta Urpilainen, sinä olet nyt väärässä? No totta kai voin kuvitella moisen tilanteen. Ihan sen voin sanoa jokaiselle ihmiselle niin kuin tähänkin asti, mutta että ei me olla eri linjoilla. Me ollaan sosiaalidemokraatteja molemmat. Meillä on hieman eri näkemys sosiaalidemokratiasta. Sosiaalidemokratia on laaja liike, mutta ei se ole sosiaalidemokraattista, että jos me ollaan kaikki samaa pelkkää mössöä siinä keskellä sitä SDPtä, vaan että meillä on vihreämpää siipeä, sitten meillä on teollisempaa siipeä, eikä nämäkään ole niin kuin ristiriidassa, vaan nyt niitä asioita yhteensovitetaan, että mitään juopaa ei ole tarvetta repiä puolueen sisällä kyllä mihinkään suuntaan. Mutta kun te nuoret siellä kokouksessa saitte laajan kannatuksen, niin tuleeko siinä mieleen, että teitä nostetaan tavallaan puolueen keulakuviksi ja itse puolue kuitenkin saattaa jatkaa vanhoilla linjoilla? No me ollaan se puolue ja mäkin olen ollut 9 vuotta puolueen toiminnassa mukana ja tullut pitkän tien sieltä työväenyhdistyksistä ja muista asti tälle pallille. Ja totta kai puoluekokousedustajat näin halusivat, että me tullaan siihen keulakuviksi, mutta toisaalta tämä on itselle esimerkiksi tämä on valtava kasvuprosessi, tämä on valtava haaste, tämä on 2 vuoden selviytymisprosessi myöskin toimii tässä Suomen toiseksi suurimman tai kohta suurimman puolueen varapuheenjohtajana. Muutatko sinä SDPtä vai muuttaako SDP sinut? No mites mä sanoisin, että aikanaan kun mä mietin politiikkaan lähtöä silloin, niin jos mä olisin nähnyt, että löytyy puolue ja löytyy poliitikot, jotka tekee kaiken jo täydellisesti ja juuri sillä tavalla kun mä ajattelen, niin eihän mun olisi ollut mitään järkeä lähteä mukaan toimintaan. Kiitoksia. Kiitos.